Inhimillinen ote. Onko se mahdollista? Kyllä. Haluaisitko, että me yhdessä teemme Naantalista entistäkin inhimillisemmän kaupungin? Miten? Säilyttämällä jo hyväksi todistetut, terveet, kristilliset arvot, kuten olemalla kohtelias jokaiselle ihmiselle, hyväksymällä kaikki. Olemalla positiivinen, jos ja kun se hyvin usein on mahdollista. Välittämällä ihan joka ikäisestä ihmisestä. Olemalla rehellinen sekä itselle että muille. Nämä kaikki yhdessä saavat aikaan hyvinvointia ja jaksamista. Ne taas lisäävät onnistumista ja saavat aikaan uusia ideoita. Hyvä psyykkinen terveys lisää myöskin fyysistä terveyttä ja taloudellista hyvinvointia. Me yhdessä voimme onnistua. Olemmehan inhimillisiä ihmisiä toisillemme. Tapaamisiin.